Marko Sirus Kummingasta morjesta. Tehdään tänään tämmönen aloitus yksikuppisella spinnerillä monopololla, joka on tämän näköinen. On helppo aloittaa, koska tässä on kaksi akselia, toinen on tasapainossa aina, toinen epätasapainossa. Sen sijaan nämä tämmöiset spinnerit on aina epätasapainossa. Otetaan muutama startti näille. Suosittelen tämmöstä, eli jos teillä on semmonen, mikä pyörii, missä tää nuppi pyörii vaan toiseen suuntaan, niin siinähän pystyy painamaan tällainen kädellä vauhtia, jolloin se lähtee pyörimään. Niin se on helppo aloittaa silloin niin, että pistän se tohon. Jos lähtee mulla kääntymään tähän suuntaan, niin mä pyöritän tuonne vastapuoleen vaikka 2 kierrosta. Annan aluksi tällainen pyörimään vauhdit. Ja nyt lähden nykimään oikealla kepillä. Mitä tää tapahtuu, niin se avaa itseensä hiljalleen. Ja sitten mä voin vaikka heittää tuohon wrapiin vähäksi aikaa. Mä voin kääntyä tämän wrapin kanssa, jos mä haluan. Niin se saa enemmän ja enemmän vauhtia. Jos ei halua kääntyä, silloin kun tuo Diabolo kääntyy, niin sit voi tehdä niin, että heittää vaikka aurinkoon. Mitä enemmän tässä on vauhtia, sitä vähemmän tää tulee pyörimään. Sitten se voi vaikka pistää tuohon kämmenelle rullailemaan. Toinen vaihtoehto olisi käyttää hissivauhinottoa. Eli laskea toinen keppi tänne alas, pistää tänne hissi. Pyöräyttää pikkasen alkuvauhtia, ottaa tosta narusta kiinni, vetää se kireelle ja viuuttaa hiljaa tänne keppi käteen ja alkaa nykittyä yläkepillä. Eli tästä narusta kiinni, alkaa pikkuhiljaa nykimään. No mitä se bolo tekee, niin se pyörii tossa, mutta se räppi ei muutu mihinkään. Ja sille voi antaa vauhtia. Se lähtee pyörimään. Ja sit sitä kautta ollaan tosi valmiita tekemään mitä vaan temppuja. Se saa aika hyvät vauhdit tuossa äskeisessä liikkeessä. Voidaan katsoa nämä molemmat vielä yläkuvakulmasta, niin saatte vähän selkeämmin kuvan siitä, miten ne toimii. Otetaan vielä lähäri. Monopolo, 1 kuppinen. Tää on laakeroitu, eli kun tässä mennään, niin tää osa pyörii. Nyt mun kappaleessa nämä kaikki on samaa osaa.